Collaboran tämmöinen ohjelma, jonka voi asentaa, niin löytyy täältä kohdasta Products ja sieltä valitaan tämä Collabore Online on your desktop, koska se on ainut, jonka voi asentaa omalle koneelle ja ainut, joka näistä on ilmainen. Eli nyt ollaan tällä Collabore Office for Desktop-sivulla ja sitä kun selataan alaspäin, niin täällä on, että mille käyttöjärjestelmille se on saatavilla ja koska minulla on Windows, niin nyt asennan sen tähän Windows-koneeseen. Ja se tulee tänne Microsoftin sivulle, joka on hyvä asia, koska silloin tietää, että no, tämä on varmasti tämmöinen luotettava, koska se on myöskin Microsoftin sivulta ladattavissa. Eli otetaan tuosta lataa. Ja tämä asennusohjelma latautuu varsin nopeasti. Sitten kun se käynnistetään, niin tämä vaihe kestää sitten pitempään, koska se lataa nyt sieltä sen varsinaisen ohjelman sekä asentaa nyt sen tähän tietokoneelle. Noin, nyt se on asennettu. Tuosta sen voi ottaa nyt sitten tähän koko ruudun kokoiseksi. Ja tämän erikoisuus on se, että tämä alkuvalikko on hieman erikoinen, koska ihan ensimmäinen valikko, mikä tässä tulee, niin tarkoittaa, että se on tämä tekstinkäsittelyohjelma Writer, jonka vuoksi tässä nyt näkyy, että voit tehdä tyhjän asiakirjan tai CV:n tai sitten voi olla jotain muita. Eli jos haluan luoda tyhjän dokumentin, napsautan tuosta. Ja nyt se käynnisti siis Collabore Writer-ohjelman. Ja siinä on tämmöinen erikoisuus, että ihan alussa sinne tulee tämmöinen tervetuloa juttu, mutta kun napsauttaa tuosta tuonne alle, jäi tämä vähän piiloon, eli tässä on tuo tekstin käsittely, jolla voi siis kirjoittaa tekstiä, asiakirjoja. Ja sitten kun tämä halutaan tallentaa, niin sen voi tallentaa tuosta tallenna-painikkeella, tai sitten jos haluaa sille antaa jonkun toisen nimen, niin tuo tiedosto ja tallennan nimellä. Noin. Ja tästä jos halutaan nyt sitten palata sinne alkuvalikkoon, missä on tämä, että pääsee myöskin muihin ohjelmiin, niin on valittava tiedosto. Ja täällä on edelleen auki nyt tämä, että siinä haluttaisiin tehdä asiakirjoja, mutta jos haluat uuden sitten vaikka taulukkolaskentaa, niin sinun on otettava täältä uusi ja sitten otetaan blank spreadsheet. Eli nyt tulee taulukkolaskentaohjelma Calc. Ja sen tämän palkin väri on vihreä, että sen erottaa, tuossa on sininen, se on tekstin käsittely ja tämä on nyt sitten tämmöistä taulukkolaskentaa. Ja sama juttu, täällä on tämä tallenna-painike, tai sitten jos halutaan, että sille antaa itse nimen, niin tallennan nimellä. Ja tästä taas, jos haluaa, jos esimerkiksi tämä nyt ei olisikaan auki täällä, niin päästään sitten tuonne alkuvalikkoon, että on tiedosto. Ja se on nytten alkuvalikko, joka onkin tämän Calcin alkuvalikko. Eli täällä jos ottaa uusi, niin se ehdottaa nyt, että voi ottaa tekstin käsittelyä tai taulukkolaskentaa tai sitten tyhjä tämmöinen esitysgrafiikka. Ja esimerkin vuoksi nyt otetaan tuo esitysgrafiikkaohjelma, eli Impress. Ja silloin taas oma värinsä. Ja sama logiikka tässä, että jos haluaa sinne alkuvalikkoon, niin napsautetaan tähän ja silloin ollaan tämän esitysgrafiikan alkuvalikossa. Ja jos napsautetaan täältä tämä Home, niin se on juuri tämä alkuvalikko. Ja tällä palataan takaisin esitykseen, jota oltiin luomassa.